Jeesus opettaa tässä meitä rukoilemaan. Jeesus opettaa paljonkin rukouksesta Raamatussa, mutta nostan tähän 3 asiaa, joista 2 ensimmäistä ovat tämän tekstin alussa. 2 ensimmäistä ovat semmoisia, mitä ei pitäisi tehdä. Niitä ei siis ole montaa. Ensimmäinen kohta ei saisi olla tekopyhä. Tässä on kreikan sana, oikeastaan ammattitermi näyttelijälle. Ei saisi näytellä olevansa parempi kuin on, näytellä jotain, mitä ei ole. Ja tässä kun itse joudun nyt saarnaamaan rukouksesta, niin täytyy tehdä se tunnustus, että en ole mikään kovin hyvä rukoilija itsekään. Tämä on ehkä se alue uskoelämässä, mikä eniten kaipaisi työstämistä ja harjoitusta itsellä. Rukous on tärkeää, erittäin keskeistä. Ja se on hieno asia. Toinen asia, mitä sanotaan, ettei saisi hokea tyhjää niin kuin pakanat. Tämä on hiukan vaikeaselkoisempi kohta, mutta tarkoitus lienee se, että laatu on tarkempaa tai tärkeämpää kuin määrä. Ei ole tarpeen käyttää paljon sanoja ja laittaa niitä hienoon järjestykseen ja toistella ja hokea niitä. Tai lausua niin kuin tyhjää ilman, että sydän ja mieli on mukana. Vaan rukous on sydämen puhetta Jumalalle ja siinä pitää olla sydän ja mieli mukana. Sitten yksi esimerkki, jonka Jeesus muualla nostaa rukouksesta ja se on niin keskeinen ja tärkeä, että haluan sen nostaa tähän esiin. Nimittäin tässäkin pätee lapsen kaltaisuus. Jeesus asettaa meidän esimerkikseen lapset. Lapset, jotka olivat tulleet häiritsemään hänen opetustaan ja opetuslapset olivat heitä estelleet. Ja Jeesus ottaa siihen lapsen ja sanoo, että joka ei ota Jumalan valtakuntaa vastaan, niin kuin tämä lapsi ei sinne pääse. Ja asettaa hänet esimerkiksi. Tässä on montaa eri opetusta, missä suhteessa se lapsi on esimerkki, mutta sano yhden asian, missä hyvin pienet lapset ovat erittäin hyviä. Ja se on huutaminen. Kun pieni lapsi tarvitsee jotain, niin se yleensä tapahtuu, vaikka hän ei osaisi kauhean hyvin sitä sanottaa, vaikka hän ei ylettyisi sinne ylähyllylle tai saisi ovea itse auki, mutta hän osaa huutaa. Ja yksi yleisimmistä termeistä, mitä Raamatussa käytetään rukouksesta, on huutaminen. Isä meidän rukous alkaa Isä meidän. Me olemme Isän lapsia. Ja me saamme tulla hänen eteensä niin kuin pienet lapset, huutaen parkua meidän hätäämme. Ja tietäen, että Isä kyllä vastaa, kuulee ja auttaa. Mennään tähän Isä meidän rukoukseen. Täällä on paljon rippikoululaisia ja isosia ja rippikoulussahan tätä ulkoa opetellaan. Tämä on lyhyt rukous. Helppo rukous oppia ulkoa. Kaikki on sen oppinut. Kestää noin puoli minuuttia, jos se lukee rauhassa. Ei mene paljon aikaa. Ylimääräisiä sanoja ei ole yhtään. Tähän rukoukseen sisältyy oikeastaan kaikki, mitä ihminen tarvitsee. Se on universaali, maailmanlaajuinen, se sopii rukoiltavaksi missä päin tahansa maailmaa. Tämä on käännetty vaikka kuinka monelle kielelle ja sitä ei ole tarvinnut muuttaa mihinkään. Eri kulttuureissa, eri aikakausina tämä on edelleen ajankohtainen. Mutta tämä on myös hyvin vaikea rukous. Vaikeus ei tule siitä, että tässä olisi paljon sanoja tai vaikeita sanoja, että olisi jotenkin vaikea ymmärtää. Vaan vaikeus tulee siitä, että kun tätä pysähtyy miettimään, niin tämä on hyvin vaativa rukous ja paljastaa meistä kaikenlaista, mitä ei ehkä haluttaisikaan nähdä. Alkaa Isä meidän, joka olet taivaissa. Me kristityt saadaan tulla Jumalan luo niin kuin Isän luo. Käpertyä Isän syliin.
Seuraavaksi puhutaan pyhitetty olkoon nimesi. Jumala on pyhä. Ja nämä kaksi on jotenkin sulkenut vanhan testamentin aikana toisensa pois. Jumalan pyhyys ja kirkkaus on vähän sama asia. Viime sunnuntaina puhuin Jumalan kirkkaudesta. Se on toisaalta jotain hyvin kaunista ja vallottavaa ja ihanaa, ja toisaalta jotain hyvin vaarallista. Ja kun menee liian lähelle, niin se tuhoaa syntisen. Näin Raamatussa tämä kirkkaus ja pyhyys on. Pyhyys on synnin vastakohta, ja se on myös jotain hyvin kaunista ja hyvin vaarallista. Mutta koska Jeesuksessa ja kasteen kautta Jeesus on tehnyt meistä pyhiä, meidät on puettu Kristuksen pyhyyteen ja puhtauteen. Me ollaan pyhiä, Jumalan lapsia. Sen takia me saadaan lähestyä isää, Jumalaa niin kuin isää, käpertyä isän syliin, mennä aivan lähelle tätä pyhyyttä ja kirkkautta, jota aikaisemmin vanhan testamentin aikana ei syntinen voinut lähestyä. Joka olet taivaissa, Jumala on taivaissa ja meillä on hätä, koska me ollaan maan päällä. Sen takia me rukoillaan. Pyhitetty olkoon sinun nimesi. Pyhyyteen Suomessa jotenkin yhdistyy usein happamuus ja jäykkyys ja jäykistely. Mutta siitä ei ole kyse. On kyse kyllä kunnioituksesta, mutta myös jostain kauniista, ihanasta asiasta. On myös ilosta, kun puhutaan Raamatussa pyhyydestä. Miksi me rukoillaan, että pyhitetty olkoon sinun nimesi? Tähän pätee sama kuin tulkoon valtakuntasi ja tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Jumalan nimi on jo pyhitetty taivaassa. Jumalan valtakunta on taivaassa ja Jumalan tahto tapahtuu taivaassa. Mutta me rukoillaan, että se tapahtuisi myös maan päällä, meidän keskellämme. Minun elämässä, meidän elämässä. Tässä on tämä minun ja meidän tässä rukouksessa myös hyvin voimakkaasti. Me ollaan totuttu rukoilemaan minä, koska me edetään hirveän minäkeskeisessä ajassa. Aina on Snapchatti päällä tai joku vanhemmilla Facebook tai joku muu, mihin laitetaan koko ajan päivityksiä, mitä minulle kuuluu, mitä minulle tapahtuu, mitä nyt minä. Mutta koko tämä rukous on meidän, Isä meidän, ja anna meille tänä päivänä, anna meille anteeksi. Eli vaikka rukous on Jumala ja minun henkilökohtainen, tullaan Isän syli, Isän läheisyyteen, Jumalan kirkkauteen, kunniaan. Ja se voi joskus tunteakin, ainakin jotkut ihmiset. Mutta se, mitä rukoillaan, niin Jeesus opettaa, että sen pitäisi olla mielellään meidän asioita. Tämä rukous paljastaa meille, kun me sitä pysähdytään miettiin sen, mikä meidän elämässä pitäisi muuttaa Jumalan näkökulmasta. Ja sen takia tämä on vaikea rukous. Ja tässä laitetaan ensin etusijalle se, mitä Jumala haluaa tapahtua meidän elämässä. Se on tämä alkuosa. Ja ne nostetaan tärkeämmäksi. Ja sitten mennään siihen, mitä me tarvitaan. Anna meille tänä päivänä jokapäiväinen leipämme. Tämä pitää sisällään kaiken, mitä me elämässä tarvitaan. Ruoka, vesi, puhdas ilma, ystävät, kaverit, koti, naapurit, rakkaat, läheiset, suku. Kaikki, mitä me tarvitaan, vaatteet. Sitten pyydetään sitä, mitä me tarvitaan. Seuraavaksi anna meille velkamme anteeksi. Tässä pyydetään syntejä anteeksi. Se muoto, mikä opetellaan ulkoon, niin se on Luukkaan evankeliumista. Siellä on selitetty tämä aramean sana velka, koska Luukas on kirjoitettu pakanoille ja Matteus juutalaisille. Juutalaiset se jo ymmärsi, mutta se on selitetty, että se tarkoittaa syntejä. Se on se, mitä me jokainen tarvitaan joka päivä. Ja ei pyydetä vaan omia syntejä anteeksi, vaan meidän perheen, meidän kodin, meidän seurakunnan,
minun ja läheisteni. Äläkä anna meidän joutua kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Tässä rukouksessa me pyydetään Jumalaa ja muistutetaan itseämme samalla siitä, että tässä maailmassa on olemassa persoonallinen paha. Jeesus on laittanut tähän rukoukseen, jonka hän opettaa, jota meidän olisi hyvä joka päivä rukoilla, muistutuksen siitä, että me eletään taistelussa. Tässä puhutaan valtakunnasta, sen vastakohta, Jumalan valtakunnan vastakohta on paha valtakunta. Jeesuksen mukaan me pitäisi joka päivä muistaa se, että saatana paholainen, persoonallinen paha on totta ja todellisuutta, ja että meidän pitää taistella häntä vastaan. Ja tässä pyynnössä me muistetaan se, että yksin me ei mahdeta hänelle mitään, vaan pyydetään Jumalalta apua tässä taistelussa pahaa vastaan, paholaista vastaan. Päästä meidät pahasta. Tässä puhutaan persoonallisesta pahasta, saatanasta. Isän meidän rukous on hyvä rukous rukoilla päivittäin, mutta se on myös esimerkki siitä, miten ylipäätään tulisi rukoilla. Jeesus antaa tämän tämmöiseksi malliksi. Tärkeää muistaa, että rukoillaan meidän läheisten, meidän asioiden puolesta. Tärkeää muistaa, että rukoillaan ensin ja muistetaan rukoilla Jumalalle tärkeiden asioiden puolesta. Ja sitten meidän omien. Jokainen osaa rukoilla. Siihen ei tarvita paljon hienoja sanoja. Rukous on Raamatussa hyvin moninaista. Ja kun Jeesus ottaa esimerkkejä rukouksesta, niin ne on välillä aika hämmentäviäkin, kummallisia, niin kuin tämä huutava vauva tai huutava lapsi. Toinen esimerkki, minkä Jeesus ottaa, on väärämielinen tuomari ja leski, joka ei saa oikeutta asialle ja pitää mennä monta kertaa, uudestaan ja uudestaan, kunnes lopulta tämä tuomari kyllästyy ja antaa periksi. Tämmöisenkin esimerkin Jeesus antaa, että näin pitäisi rukoilla. Ei ole kauheasti väliä, millä lailla me rukoillaan. Tärkeää, että me tehdään se ja muistetaan se, että se on valtava voima, valtava lahja. Siihen sisältyy aivan valtavat lupaukset Raamatussa. Mulla on tällä viikolla kaikki asiat mennyt pieleen, mitä mä oon ruvennut tekemään. Kaikki on mennyt mönkään. Järjestään se. Mä oon itse pääisesti hakannut päätäni seinään ja yrittänyt runtata niitä läpi, mutta ei ole onnistunut millään. Ja mä koen, että tätä saanaa valmistellessa Jumala on muistuttanut mua siitä, että mitä jos rukoilisit. Että ei sun tarvitse kuin pyytää. Sitten kun on muistanut pysähtyä, pyytää, rukoilla, ne asiat on järjestynyt itsekseen. Kunnes sitten taas seuraavassa asiassa on hakannut päätänsä seinään eikä tahdo tulla mitään. Jumala tahtoo, että me opitaan pyytään häneltä, niin kuin lapsi pyytää isältä asioita. Muistetaan tulla hänen eteensä, pyytää häneltä apua ja asioita, meidän elämän asioita.